Hyvää päivää. Hyvää päivää kaikille. Nyt aletaan tekemään tuossa Italian pataa. Jalostajan Italian pataa. Tehdään siitä vähän semmonen oma versio. Pistetään vähän lisukkeita joukkoon ja tolleen. Lähetään hei katsomaan. No niin, nyt meillä on tässä pannuja, kattilaa. Pannuun ja kattilaan ja sitten aletaan pistää pannuun päälle. Kattila on jo päällä ja tohon noin vähän öljyä. Sitten meillä on yksi sipali. Totta kai puukko. Sipali kuorittu. Vähän sunnuntai leivontamarkariini. Siitä se lähtee sulamaan. Tosiaan tässä parin päivän sisällä sitten mennään tonne kaupoille, kun on tästä vähän parannuttu, niin edelleen on vähän köhää ja tommosta, niin ei vitti mennä minnekään isommille ostoksille vielä tuonne isompiin kauppoihin. Niin käydään sieltä sitten hakea seuraavan ruoka-aiheen, ruokavideo-aiheen, toi raaka-aineen. Siihen sitten tulee se hot wingsit ainakin tulee ja tämmöistä näin. Sipali. Vähän tarjousjauhelihaa. Voidaan pistää levyä vähän pienemmälle neloselle. Mä tykkään itse tommosista isoista sipulipaloista. Vähän aromisuolaa. Sitten me voidaan kaataa tää tänne. Siirtää tää kattila tähän etumaiseen levyyn ja sitten vaan aletaan kippaamaan. Ai. Siellä. Ai pölykele. Vitsi mä räyttävää. Tää on ihan mulkkukauha. Pistetään tohon. No niin, nyt sitten levyä kutoselle. Ei pistetä enää tuolla. Jumaskeppaa. Sitten meillä on kaksi näitä jalostajan italianpata pussia. Sitten meillä on yksi tämmönen rakettispakettipussi. Tää pistetään kans joukkoon. Tulee helkuti hyvää. Mutta ennen sitä pistetään kaksi Knorrin lihalientä joukko tonne kattilaan. Sinne meni lihalia. Tulee helkati hyvää näin. Mä jotenkin tykkään enemmän siitä, että pistetään lisää jotain vähän mausteita näihin Italian patoihin ja näihin.
tulee hyvää. Olisin enemmänkin pistänyt sipuliikin tuossa alkuun, kun kuulotettiin. Olisi vähän niin kuin nopeammin kiahunut, että jos oltaisi pistetty tämä kansi päälle. Tolle. Todiin. No niin, nyt se ihan hetken päästä kiahuu. Nyt se alkoi kiahumaan, niin pistetään rakettispaketti. Jalostaja. Italian pata. Toinen jalostaja, Italian pata. Jos he kiinnostaa nämä mun ruokavideot ja tommonen pienimuotoinen eräjormailu ja metsässä käynti, niin pistäkää ihmeessä he kanavaa tilaukseen. Saa ihan ilmatteeksi sieltä. Mulla on vissi tossa kohtaa semmonen kuvake, mistä painaa, niin siitä pystyy tilaamaan kanavan tästä suoraan, jos haluaa. Tosiaan tässä näin on ainakin 10 minuuttia. 10 minuuttia. Tulepas hyvä tuoksu. Ui. Ui. Oispa toi tuoksukamerani. Kyllä, jos se, tämä tuoksu tulisi sinne teidän katsojien nenään nytten, niin veis kyllä mennessä. Aukes kyllä nenäkin, vaikka vähän tukossa. Voidaan pistää vähän pienemmälle neloselle levyä. No niin. Nyt se on noin 10 minuuttia ollut tässä. Vähän olisi melkein syönti valmiita, mutta annetaan hetki vetäytyä tuossa ja sitten mennään ruokapöydän ääreen syömään herkullista jalostajan Italian pataa ala JP. Mun tyyliin tehty. Ehkä monen muunkin tyyli on tämä, mutta mä tykkään lisätä noin lihaliemet ja tommoset, niin tulee kyllä todella herkullinen ja vähän aromisuolaa ja tommosta. Suonetukko. Nyt me siihetetään tähän seuraavalle levylle ja sekoitetaan vähän vielä tosta noin. Noin. Kansi päälle ja seuraavaksi nähdään ruokapöydän merkeissä. No niin, nyt ollaan syömässä ja sitten meillä on tässä lisukkeena meirän ketsuppi. Todella hyvä ketsuppi. Itse tykkään. Felix on toinen ja Heinitsi, mutta toi on kans hyvä toi meirän, ellei jopa parempi kuin nämä, mutta siitä voidaan olla monta eri mieltä vai mitä. Ja sit meillä on ruokajuomana tämmönen Monsteri. Monsterin tämmönen Tjernosukari energiajuoma ja Lewis Hamiltoni. On ihan hyvä. Sitten maistetaan nyt. Ennen ketsuppia, niin todella hyvä. On, on. Oikein hyvä. Ah.
Onko teillä jotain tyylejä, mitä te, miten te laitatte italian pataa? Sitten vähän meirää joukkoa. On hyvä kyllä. Oi oi. On on. Juoma sekä ruoka on hyvä. Ihan hieno päiväkin on ulkona. Kevättä rinnassa. Ei mitään hei. Näihin kuvia tunnelmia nähdään seuraavassa videossa. Ja toivottavasti on hyvää silloinkin. Toivottavasti on hyvää silloinkin. Uskotaan ne.